Naisia, legendaarisia, savolaisia ja karjalaisia sanontoja. Kanssanne Niklas Järvist, Hessan. Se tuolla avaruusasemalla painovoimapainelis maitorakkunoitas alaviistoon. Saatais minun heppissä juttu yläviistoon pitkästä aikaa. Viitsosteli Lahdenpohjan Paavo emännälle katsellessaan kakkoskanavalta tieteisdokumenttia. Aina on tästä perkeleen Nortista virta loppu. Vitun kiinalaiset akut. Eikä kehtois joka paikkaan kantoi jatkoroikko mukana. Totesi vanhan ajan tomeraan tyyliin Kalevi vaihtaessaan sähkötupakan takaisin Norttiin. Kun mie kerta tähän hommaan lähi, se viiää kunnialla loppuun asti. Tokaisi Jorokylän Jorma löydettyään yllätyksenomaisesti piippelin neidon hameen alta pattajalaisessa hotellihuoneessa. Ei nyt jouva, pitää lähteä paskalle, totesi Mihka Erikin poika tyttöystävälleen Minna Laukka-tytölle tämän udellessa sekstaillaanko kuultsi. Tää kiertoajelu kustantaa 20 € pensoa. Visasteli Raimo Muorilleen mailalle tämän metsästäessä senttien halvempia ruokatuotteita ympäri kaupunkia. Arvon Jere, käsittehän tää operaatio man tokkisa ihan suohon pentele soikko. Niin män muorisein. Ei tonne Jumalan selän taakse utra asti lähte maitotölökkiä hakemaan, kun se on vaan 5 senttiä kalliimpi meidän lähikaupassa. That's what best friends are for, lausui monotonisella sävelellä Pauliina pyytäessään poikaystävänsä leikata anuksensa ympäristön karvat.